Se on Suomi, terve. Nyt maistetaan taas näitä Mixologin antamia tuotteita, näytteitä. Appleton Estate Nassau Valley Cask, 21-vuotias rommi Jamaikalta. Tämä on todella siis hyvin harvoin saa oikeasti näin vanhaa juotavaksi, 21-vuotias. Kyllähän aina nuorta saa, mutta saisi kerran kunnon vanhaa. Näin kuuluisikin jostakin sanottava. Tämä on tosiaan Jamaikalla tehty ja tässä heikutetaan kaikki nämä kaikki on käsin poimittu ja kaikki on parasta mahdollista tähän näin ja pitäisi olla jamaikalaisten viidakon makuusta ja kaikenlaista mahdollista. Ja tuo pullo on kans oikein vöyhy, tuo, mistä tää on alun perin peräisin. Joo, hinta ei nyt sattunut silmään mistään, mutta voisi arvioida, että ei ole mikään kovin edullinen juoma tämä kyseessä. Semmonen makea hedelmäisen rommin tuoksu nyt tästä niinku äkkiseltään tuli tuosta pullosta. Pullo suusti kun haistui, mutta katsotaanpa mikä on tilanne, kun tästä lasista alkaa huvittelemaan. Tälläkin varmaan olisi joku fiksumpi lasi, niin kuin oikein semmoinen haistolasi, mutta tämä nyt on näitä filmatisointitarkoituksia varten ihan siistiä. Mä tykkään tämän tuntumasta. Ainut mikä häiritsee, että tässä on nämä terävähköt kulmat, niin se niin kuin vaatii, että se juuan näistäkin nurkasta, mutta se palloo suupielistä. Joo, hienon näköistä on. Erittäin hienon näköistä. Ja se tuoksu tunnistaa rommille. Semmonen hedelmäinen bananimainen tuoksu. Aika voimakas, mutta semmoista eteeristä, semmoista höyryöllistä ei oikein juurikaan irtoa. Tämä on kyllä erikoisin rommi, mitä on juonut ja varmaan ihan kärkipäähän menee muutenkin. On niin erikoisin makuun, että hyvä, että rommiksi edes tunnistais, koska on tässä niinkin joitakin piirteitä, mutta tämä on niin pehemyt ja semmonen yleensä rommi on tottunut näin köyhänä, kun ajattelee, niin siinä on semmoista karkeutta ja tämmöistä näin, mutta tässä ei kerta kaikkiaan ole. Että jonkunlaista lämmitystä huomasta niin alkoholia juo, että kun kyllä se vähän tällä niin lämmittää kurkussa, mutta se on niin siloitettu kuitenkin loppujen lopuksi tuo. Ja tässä tulee myös tuonne nenäpuolelle niitä höyryjä. Mutta joo, se on just tämmönen viidakkomaku, eli hirveen tämmönen hedelmäinen, banaaninen, jotakin pähkinäisyyttä siinä on. Ja tämä jälkimaku kestää pitkään, se tulee aina erilaista semmoista viidakkomakua. Mutta joo, tämä on talo suunnilleen parasta rommia, mitä saa ostettua. Niin. Siltikin mä oon enemmän konjakkimiehiä kuin rommimiehiä. Mutta kyllä tää nyt hyvyyspistettä ansaitte joku verran. Kyllä tää ihan 2/5 saa hyvyyspistettä. Näin se on. On tämä jotenkin niin. Kyllä kaiken voi viedä niin pitkälle, että tämä on aivan
Aika uskomaton juo. Jep. Kiitti Mikseloville. Käykääpä katsoa sen kanavaa tuolta noin. 2-5 hyvyyttä. Moro.